Kilpakeilailun aloittaminen. Kilpakeilailun aloittamiseen on todellisuudessa supermatala kynnys. Kilpaileminen itsessään on keilailussa poikkeuksellisen vilkasta Suomessa. Pääkaupunkiseudulla on viikoittain kymmeniä eri kilpailuja, joihin pääsee osallistumaan vaikka joka ikinen päivä. 1. Rekisteröidy keilaajaksi. Parilla kympillä sä saat niin sanotun ensilisenssin, jossa on aivan loistavat edut muun muassa sisältäen kilpailuoikeuden vuodeksi ja täyden vakuutuksen. Välineitä periaatteessa sä et kilpailuun tartte, mutta suosittelen silti hankkimaan ainakin omat kengät ja yhden oman itselle sopivan pallon.